Kuinka kauan motivoidut palkan lisästä? Ihminen on äärimmäisen kätevä mukauttamaan etenkin ylöspäin menneen elintasonsa hetkessä. Mutta vaikutus häviää myös, jos ei yhtä nopeasti, niin kuitenkin useimmiten viimeistään silloin, kun on nähnyt sen palkkakuitin kahdesti tai kolmesti. Huuman tunne häviää siis nopeasti. Motivaatiota ei siis kannata rakentaa ainakaan kokonaan rahan perään. Mielenkiintoinen kysymys onkin, että mikä sinua oikeasti työssäsi motivoi tai mikä peräti inspiroi. Kannattaa vakavasti miettiä tätä asiaa, koska jos pääset tekemään työssäsi juuri niitä asioita, joista saat kiksit, niin voit olla melkoisen varma, että tulet siinä työssä myös onnistumaan ja pysymään. Jahka kohtaamme, niin tulen tätä asiaa sinulta myös kysymään.